Yksi kuutiotuumaisella moottorilla varustettu Mach 1. Tämä on tällä hetkellä maailmassa eniten haluttu Mustangin malli. Siis tämmöisiä haluttaisiin ostaa, jos niitä löytyisi, niinkö? No aika vähin ne käy. Näitä on tehty silloin aikanaan vain muutama tuhat kappaletta. Ja yksi niistä nimittäin pörhältää tällä hetkellä Riistakatua ylös. Tuonne Keisarin kulmainen parkkialueelle ja sieltä sitten nopeat käännökset ja ollaan taas takaisin Riistakatua alastulossa. Ja se on helppoa myötämäki, sillä ei ole mitään hätää, siinä voi Mustanginkin pikkusen levätä. Ei tarvitse painella kaasua sitten niin valtavaa määrää, sieltä päästään nimittäin aivan hetkisen kuluttua tuohon. Iältä pujahti nimittäin sinne tulossa ja kato tää aika tyylipuhtaasti tulee. Tyylipuhtaasti tulee kyllä. Nyt. Ja siellä on entisiä nyt nuo johot. No jos ei kuulu yläpäässä niin ellekään hätää, kun sitten kävi Mustakin kaviolla tekemässä vähän temppuja tuolla. Taisi sammahtaa. Jaa. Se on kieltäytyminen. Meidän on hevosissa tullut mieleen, kun esteratsastusta tehdään, niin siinä ennen sitä korkeata havuaitaa, niin siinä ne aina kieltäytyy, ne sanoo, että en hyppää. Ja tässä tuli vähän sama, en lähde kaarrokselle. Pakko. Minkäs mahat? Pitää vähän kouluttaa sitten tuolla kotona. Ei siinä mitään, ja vaimo oli kartanlukijana tai tyttökaveri joka tapauksessa, niin voi olla, että sanoo, että älä hurjastele ja siinä sitä olla. Ja nyt tullaan maalla. Näin, ja valtavia aplodeja ajalla mentiin. Siellä on nimittäin, katsotaan nyt, että minkä tää pyykäs. 147. Se jos pysähtynyt tuolla, niin taas kova aika. Aaltonen.